alapuolisen eristelevyn kalsiumsilikaattilevyn asennus betonisen pohjalaatan päälle. Saha kupolin äärimitan muotoon ja käytä esim. Akkupistosahaa tai muuta sellaista. Puhdista levy sahauspölystä. Betoninen aluslaatta pitää olla suora, jotta kalsiumsilikaattilevy asettuu tasaisesti päälle. Aloita arinatiilien asennus kalsiumsilikaattilevyn päälle. Sahaus- ja asennusohjeen mukaan. Sahausta auttaa tulitiilien kastelu puhtaassa vedessä. Käytä kulmahiomakonetta, josta timantti terä. Siirrelevyn syvyysmittainen keskilinja ja siirrä sitä vasemmalle tai oikealle 57 mm. Tämän jälkeen voit muurata keskimmäisen arinatiililinjan tulen kestävällä muurauslaastilla niin, että piirtämäsi viiva näkyy sivulla joko oikealla tai vasemmalla. Kovottele arinatiilet mahdollisimman tasaisiksi kentäksi. Keskilinjan muurauksen jälkeen muut palat kartan mukaan. Ei haittaa, vaikka tulitiili jäisi sentin lyhyeksi tai sentin pitkäksi tässä vaiheessa. Käytä kiinnityslaastia vain alapuolella. Kupolin asennus. Asenna kupolit eteiselementistä alkaen. Tarkista kohdistus ja sen jälkeen voit asettaa muut 3 sektorielementtiä haluamassasi järjestyksessä. Voit vielä joutua siirtelemään kaikkia elementtejä niin, että kupoli on mahdollisimman tiivis ja pyöreä. Hattuelementit 2. Viimeiseksi niin, että pontit ovat paikallaan. Eristeasennus. Kupoli on eristettävä, jotta pesä saadaan kuumenemaan ja myöskin pitämään lämpöä. Suosittelemme käytettäväksi 25 mm keräämistä kuitueristettä 2 kerrosta kupolissa ristiin mahdollisimman tiiviisti. Suuosassa voidaan käyttää vain 1 kerrosta, mutta suosittelemme kuitenkin 2 kerroksen asentamista. Eristekykyä voi parantaa vielä 3. kerroksella. Kerrokset kasvattavat ulkomittaa nopeasti. Vaihtoehtoisesti voit kuitueristeen sijaan käyttää kananverkkopintaista kivipohjaista villaa. Käytä leikkaamiseen terävää mattopuukkoa ja levyalustaa. Käytä myös hengityssuojainta. Eristeen sitominen. Käytä kananverkkoa villakupolin paikalleen sitomiseen. Leikkaa ja muotoile verkko sopiviksi useammaksi paloiksi ja taittele ja muotoile käsinverkkoa. Ankkuroi verkko alareunastaan lyömällä esimerkiksi 4 mm rautalangasta taitetut U-haat varovasti kalsiumsilikaattilevyyn erikseen läpi. Toista tämä sopivin välein ympäri kupolin. Tarvitset U-hakoja noin 10-15 kappaletta. Kun alareuna on ankkuroitu, niin asettele ja kiristele kevyesti verkkopalat toisiinsa esimerkiksi raudoittajan koukkua apuna käyttäen. Älä purista eristekenttää turhan kireälle. Riittää, että verkko istuu siististi kupolin ympäri ja villat ovat paikoillaan. We'll be right back.
kuljetusankkurointi. Sivuittaisvakavuutta voidaan parantaa esimerkiksi poraamalla 5 mm reikiä ja 5 mm RST harjateräksen paloja lyöden reikiin ja vasaralla taittaen sään päin. Hormiholkin asennus. Aseta teräksinen yhde savuaukkoon. Kierro keräämistä kuitua alahuulloksen ympäri niin, että yhde asettuu erittäin tiiviisti aukkoon. Pyöräytä kuitua myös ylemmän huulloksen ympäri. Tiivistä mahdolliset eristepuutteet holkin ympäriltä. Kupolin rappaus. Vakiomallin kupoli rapataan noin 20 mm kerroksella Weber Unirender 414 laastia. Varaa työhön 4 säkkiä. Vältä yli 30 mm kerrospaksuutta yhdellä kerralla. Työn voi tehdä esim. Kahdesti 15 plus 15 mm peräkkäisinä päivinä. Rappaus vaatii ehkä eniten käsityötaitoa, eikä kupolin muodon ja eristeen vuoksi työ ole niin helppoa kuin se ehkä näyttää. Käytä solukumisia soomalastoja nostamiseen ja tasoittamiseen videon mukaiseksi. Muotoile pinta haluamaasi tasaisuuteen. Voit tehdä pinnasta haluamasi näköisen. Jos haluat kupolin äärimmäisen pyöriäksi, Brick or Stoneilta on saatavilla videon mukaista muotoon tulostettua muotohierintä. Tiedustele asiaa. Antiikkilaastipinnoitus. Levitä antiikkilaasti vähintään vuorokauden kuivuneen pohjarappauslaastin päälle. Menekki riippuu kerrosvahvuudesta. Tyypillisesti noin 10 kg riittää kertalevitykseen kupolin päälle. Sekoita tuote valmistajan ohjeen mukaisesti. Käytä levittämiseen esim. Solukumilastaa, joka myötäilee hieman pohjan muotoja. Levitä tuotetta reilusti koko kenttään ja tasoittele välillä tasaiseksi kentäksi. Viimeistele pinta esim. Pehmeällä, puhtaalla tapettiharjalla sukimalla. Käytä vettä apuna joko kastamalla harjaa veteen tai käyttämällä sumupulloa. Luukun ja hormin asennus. Asenna vakioluukku paikalleen. Poraa kiinnitystapeille erillisen ohjeen mukainen reikä molemmille sivuille. Aseta kiinnitystapit reikiin ja ujuta luukku paikalleen. Kohdista tapit vaakasuoraan ja ruuvaa tapin kiinnitysruuvi luukun etulevyssä olevasta reiästä tapin vastakappaleeseen. Älä kiristä liikaa. Asenna hormi paikalleen. Jos hormi tulee lähelle rakennusta tai esim. Kesäkeittiön osin sisälle, ota epäselvissä tapauksissa yhteyttä alueesi paloviranomaisiin saadaksesi lisäohjeita valitsemasi hormin asennuksista ja suojaetäisyyksistä.
Jos asennat Napolitan pizzauunin täysin ulkoilmaan, on uuni ehdottomasti suojeltava sateelta ja jäätymiseltä.